aamu sisälläin. Se minkä sai mun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous. Jalkapallo kenttien superbous. Melkein voisi laittaa talon pantiksi, että Harris kyllä lähtee tuosta pois tuonne maalin eteen kohta. Että... Joo. Hyvä sivuvapari kotijoukkueelle. Malmström, voisiko yrittää jopa itse? Olisiko se? Olisiko niin ovella? Ei ehkä sitä lähde kuitenkaan. Kierteinen pallo tulee hyvin sinne maalille. Se on erittäin hyvä pallo. Ja tästä myös sitten KPV:lle ensimmäinen kulmapotku, jota antamaan sama mies Sebastian Malmström. Taisi lähteä Hariksen autollakin kotiin. Vei kapteenin nauhat ja vetovastuut, mutta se on ihan ymmärrettävää. Siellä Malmströmin kulma lähtee kierteisenä. Se on loistava kulma ja se on ottelun avausmaali. Se tekee Stanley Amuzi. Se on ihan fantastinen kiertävä kulma sinne takatolpalle. Näitä on harvoin tällä kaudella nähty, mutta nyt se tulee niin hienosti korille, että täysin puuttuu merkki. Vai olenko minä väärässä? Amuzi pääsee. Nikka, ei siellä ole ketään. Ei ketään vastustajia. Ja Amuzilla on kyllä helppo paikka tehdä uransa ensimmäinen maali KPV-paidassa. Komea kulma ja niin kuin näkee, niin ennalta sovittu, että on katsottu kyllä, missä se tyhjä tila tulee, kun klubi puolustaa näitä erikoistilanteita. Niin, ja niin kuin nyt tulee hyvä, katsotaan tämä paikka, kun sieltä lähtee loistava laukaus, meneekö sisään, ei mene, mutta kakkospallo menee, kun Sadiku pääsee siihen, se oli hieno, nopea hyökkäys, mutta nyt täytyy kyllä vähän siinä, että miten se tuolla tavalla kimpoaa, ja mitä siellä nyt sitten... Näin siellä oli maalivahti, se... meni valittamaan paitsista. Joo, rupesin katsoa, mitä siellä nyt sitten selitellään, sieltä lähtee... Ottaako se pienen kimmokkeen tuosta? Joo, kyllä se tuossa matkalla niin, ottaa. Niin, just sitä, että ottaako se kimmokkeen, kun Terho lähtee laukomaan. Hyvä, hyvä jo keskelle Terholta laukaus. Siinä vaikea torjunta Riihimäeltä ja Sadiku iskee sitten ensimmäisen maalinsa. Taitaa olla muuten uransa ensimmäisen maalinsa. Agon Sadikulle tässä ottelussa te onnittelut myös hänelle. Joo, varmaan semmoinen asia, minkä tulee muistaan. Toivottavasti tulee tekemään maaleja vielä ylemmilläkin tasoilla. Mutta tässä niin kuin nähdään nyt tämä, että Riihimäeltä loistava torjunta tuommoisen. Heiskanen siellä mittailee askelia, mutta katsotaan nyt sitten, että onko se Heiskanen vai Jäntti sitten. Samat miehet olivat aiemminkin pallon takana. Kyllä mielestäni Heiskanen näitä enemmän on tällä kaudella antanut. Nyt täytyy sanoa rehellistä toinen peli, mitä mä näen klubin 04. Ensimmäinen oli, kun ne pelasivat sarjaavauksessa KPV vastaan. En kyllä tiedä. Joo. No ei... Lähtee Heiskasen vapaari. Se on hyvä vapaari, jota Riihimäki pomputtelee rimaan tuon. Nyt sitten nuori 17-vuotias kupsilaina siinä harvinaista hänelle. Näitä ei kyllä hirveästi ole nähty Riihimäeltä tällä kaudella. En ole Ropsiin vastaan viimeksi. Tuli tuommoinen vähän, minkä otti selän takaa kiinni, tyyppi, mutta varmaan liukas pallo tästä. Nostetaan kädet ylös tarvittaessa virheen merkiksi. En tiedä oliko, mutta mielestäni kyllä Haris oli linjan takana. Sitten avaava syöttö Zapatalle sinne vasemmalle puolelle. Se on hienosti pelattu. Zapata haastaa täydellisesti, mutta. Valitettavasti kotijoukkueen kannalta tuo vasemman jalan laukaus on hieman sitten... Miten sanois? Höntsä vuorotasoa. Jep, hieno hyökkäys taas siinä harjoin. Äärettömän hienoa prässin purkua. Ei voi kyllä... Oi, kun on kaunis. Siitä se sitten lähtee. Heiskanen tulee jo kovaa kyytiä ja ylivoima hyökkäys. Jopa klubilla tässä ja sitten hyvin pyöräyttää keskelle Terho taas ja kyllä siinä äärettömän upea lyhyt syöttö peli prässin purku omassa päässä. Sen jälkeen nopea hyökkäys Heiskaselta oikeita asioita Terholle, joka leikkaa keskelle, hyvä laukaus. Fantastinen hyökkäys kokonaisuudessa. Kyllä, siis tolleen houkuttelemalla saivat KPV:n tonne ylös ja sitten... Lähtee Kyle Kuringa linkoamaan. Sieltä lähtee Kuringan heitto, tulee siihen etualueelle, mutta taas kerran Kytilälle. Sitten... Kova kontakti siinä 16 tuntumassa, siitä ei vapaana tule. Nyt olisi aika montakin KPV-pelaajaa vapaana, mutta ei osu Rissanen. Ei sitten osu, vaikka minkä tekisi. Tuto tuo Rissasenkin vähän
homma on noiduttua. Kauden 10. peli ykkösessä hän on yhden pelin saanut ja hän on kuitenkin joukkueen niin sanottu ykköskärki. Kyllä sieltäkin ehkä niitä tehoja odottaisi enemmän. Joo, ja tossa... Eikä siis tässä hauku hänen pelityyden, mutta tuntuu, että ei mikään ei onnistu KPV:llä muutenkaan. Näitä tulee paljon näitä. Mm. Tossa tota niin... Kentän pintaan, en tiedä mikä siinä sitten hajosi, olisiko jotain polven. Siinähän tuli se yksi kova kontakti ainakin, mutta tota... Toivotaan, että ei mitään kyllä, pahempaa. Kyllä, hänen tilallaan sitten Aaltonen. Nyt tulee hyvin läpi sieltä välistä KPV. Ja sanoisin näin, että tuossa oli vähän tuuriakin tuossa tilanteessa. Vaarallinen paikka Manströmille siihen hyvin. Keskustan Manström on selkeästi noussut ylöspäin. Ei tuolla ole sieltä käytännössä edes laukaus, mutta se oli äärettömän vaarallinen paikka. Jotenkin näytti siltä, että olisiko klubi jätkä, joka sinä... Joo, tai osu siitä yksi maalikin on jo tehty. Ei, se on ihan totta. Niin. Joukkueen paras maalintekijä siellä boksin sisällä. Ja nyt tulee hienosti pelattu tilanne ja se on fantastinen Riihimäen torjunta. Hienosti siinä taas kerran Terho pääsee yrittämään. Siinä Aninin pallo Lehtirannalle, Lehtirannan taka-alueelle ja sieltä tai takaviistoon, josta Terho on taas kerran jossut itsensä vapaaksi, mutta on kyllä Riihimäen. Ringam heitto sisään hyvin. Tulee Haris. Siihen etualueelle ei tule vaparia. Oli ihan voi kun mikä maali! Voi mikä maali koneen! Justus Lehto voittaa sen kakkospallon itselleen ja tämä pitkään pelaamatta ollut KPV-hyökkäjä tykittää upeasti pallon etuilla kulman. Itse olin jo vähän siinä Harikselle antamassa rikettä tässä. No ei se ehkä. Mutta joka tapauksessa tämä kyllä kelpaa kotijoukkueelle ja tuuletus on kyllä sen mukainen, kyllä Lehto nauttii. Ja sieltä nauttiakin, että näitä on ollut tällä kaudella vähän vähemmän noita. Mutta hyvä ja niin kuin mun mielestä ansaittu johtomaali, täysin ansaittu johtomaali, että KP on ollut aika paljon kuskin paikalla tässä toisella jaksolla. Ja katsopa tämä Haris, kyllä se siinä aluksi tökkää selkää, sit, no tässä sitä ei näy, mutta vielä hyppää vähän sitä toistakin kaveria selkää. Toki kyllähän tuolla vähän kontaktia saakin olla, ei siinä pitää mitään, mutta sit siinä Saariselta, live-kuvassa kyllä, kyllä, ja sit Saariselta hyvä jatko taaksepäin. Ja, tuottamaan ja. Toki kyseessä on nuori pelaaja, mutta nyt on kyllä mielenkiintoista nähdä, mitä Merilata pystyy tuomaan kovin peliin. Tämä kulma kuitenkin KPV:n Manström antoi, ei ole kaukana, ettei siitä Haris pääse puskemaan. Palloa maaliin. Taas kerran fyysinen ylivoima KPV tuolla erikoistilanteessa, niin se on aika silminpistävä. On joo, ja ne on niin kuin hyvin suunniteltu sekä sitten on nähnyt aika paljon. Nyt hyvän näköinen yritys kaukaa ja siellä vähän pomputtaa nyt. Sitten Riihimäki nyt ei tule mitään, ei tule pilkkua. Siinä Riihimäki haluaa vähän pitää hommat jännänä ja taas kerran. Nyt sillä on parissa pelissä kyllä vähän pomppennut. Joo, vähän tiputtelee nyt tuohon eteen ja tota. Mut niistä on nyt selvitty ja se on niinku se mikä on KPV:n kannalta tärkeää on se, että niistä selvitään ja se, että jos niitä tulee, niin niitä sitten tulee, mutta niistä pitää hyvinhän hän itse tuossa tavallaan sitten sen paikkansa kyllä, myös, kyllä. Mutta tota niin. Tuo ei kyllä. Rankkarihan tuottaa, niistä sitä ollaan antamassa. Nyt se sitten Chris James Lincoln sanoo, että hienosti pienessä tilassa tekee taas pomppa. Ja sieltä tulee se tasoitusosuma. Ja sen tekee kukapa muu kuin Vairosta sisään tullut. Kai Meriluoto ottelut tasoitetaan 90 minuutilla. Kahteen vähän pomppaa Riihimäeltä eteen. Sieltä tulee Meriluoto ja näin on tosiaan. Klubi 04 noussut tässä ottelussa tasatilanteeseen 2-2 ja se on Meriluodon kauden toinen maali ykkösessä. Ja kun tähän vieraisen koppiin katsoo tässä KPV Akatemian coachi Aki Lyyski, niin näyttää tekevän. On ollut. Kyle Kuringan heittämään tätä sisään, sieltä lähtee Kuringan heitto. Sen pystyy klubin puolustus hoitamaan Kuringan. Nosta sinne taka-alueelle ja sinne tulee, ei ole kaukana, ettei Heinonen päässyt tuohon. Se oli ihan... Sieltä haastaa sitten Azoda. Robi Azoda, mutta ei pääse omastaan ohi. Ja taas Vatselta hyvä riista. Kyllä. Ja nyt sitten on vihdoin tuomaristokin nähnyt tarpeeksi. 2-2. Varmasti sydäntä särkevä tulos KPV:lle. Mitä sanoo tästä 90. Aki Lyyski? No, kyllähän tämä suolainen on tämä tulos, siis sillä tavalla, että jos niinku katsotaan tuloksen taakse,
Et ensimmäisellä jaksolla KPV meni nopeasti johtoon ja näytti kaikki hyvältä. Klubi tuli ihan yhtä nopeasti tasoihin. Tuhansien hallien kokemuksella. Kotimainen. Best Halli.